Ja me olemme Setä Mieltä. Tervetuloa Setä Mieltä -podcastiin. Täällä ollaan nyt puhtain sieraimin. Kyllä, kyllä. Oli kuulkaa avaava kokemus. Eli Ville vahasi äsken nenäkarvat. Jos haluat nähdä tämän koko homman, niin se löytyy meidän YouTube-podcastin loppuosasta. Laitetaan se sinne sieltä. Oli hauskat sessiot. Niin. Yes. Jännitykseen nähden, niin lopputulos todella hyvä. Oh. Joo, siis eniten jännitti, siis ylivoimaisesti eniten jännitti se, että miltä se kuuma paha tuntuu sieraimessa, mutta voin sanoa, että ei tunnu miltään. Se ei ole niin kuumaa, vaikka se mikrossa kuumennetaan, että se ei, ja sit, totta kai se vähän sattuu, kun sä nykäiset sen pois, mutta itse asiassa jos sen nykäisis vauhdilla, niin sattuisi vähemmän. Joo. Koska mähän vedin sen vähän niin kuin, tiedätkö, teipin. Niin sä teit se, joo. Mutta se oli hauskemman näköinen videolla, koska sen enää niin kuin venyi sieltä ja se tuli yllättävän pitkälle sieltä ennen kuin se irtosi. Mutta jännä kun vertaa siis niihin nettivideoihin, mitä nähnyt, niin ihmiseltä lähtee ihan helvet. Niin, että näyttää todella niin kuin karvasilta kaikki, mutta eihän sulla ollut niin, niin paljon. Ja siis ihmettelin sitä, koska mä näin sen, just sen Niko Saarisen liveen, ja mä katsoin, että jumalauta tätä karvaa tulee, että meikäläisellä tulee varmaan niinku silleen semmoinen, tiedätkö, että se näyttää joltakin, tiedätkö, mikä se on semmoinen joku... Länkkäreissä menee niitä semmoisia pyöriä siellä. Niin, että sen on pakko näyttää siltä, mutta yllättävän siisti se sitten oli. Tätä mä tarkoitin, että musta tuntuu, että sun nenäkarva hygienia on parempi kuin Niko Saarisen. On aivan varmaan. Tällä perusteella. Mutta tietenkin tämä kasvusto on niin hirveä, että mä joudun kuitenkin ajelemaan tätä niinku pari kertaa viikossa. Jätkä niin, on mut... puhtaammat röörit kuin Niko Saarisella. Jep. Niin, te sanoitte. Mä vaan toistin. Ei sano. Sanoitte. Ei. Sä sanoit. Mutta se on totta. Hei. Me oltiin eilen Kangasniemellä. Siis te kaksi. Me kaksi Villen kanssa ja 2,5 tuntia suuntaansa. Ja mä haluan nostaa sen yhden asian tähän keskusteltavaksi, koska me ollaan puhuttu podcastissa Villen tankkauksesta ja niinku, kuinka niinku, annetaan mennä sen niinku, alas. Ja mä ajoin niinku, osan matkasta ja jo sinne päin mennessä mä huomasin, että okei, tankki on vähän tyhjä, mutta mä en aio kommentoida tätä millään tapaa. Ja sitten takastulomatkalla me pysähdyttiin syömään. Ja kun me lähdetään siitä, olin niin kuin kuskinvaihto kanssa, mä tuun tuota parkkipaikalle, että mä huomaan, että Ville ajaa autoa. Että okei, että se on menossa tankkaan ja se menee tankkaan. Mä sanoin, että okei, hyvä. Että ei menty niin kuin punaiselle tai mitään varoitusvaloa näkynyt. Tämä on jes, että tämä on niin kuin edistynyt. Ja Ville tankkaa, sitten vaihdetaan kuski, mä hyppään sinne sisään. Sitten mä katson sitä bensamittaria. Niin siinä oli tullut niin kuin 1/3 lisää. Niin Mikä juttu tää on? Niin kuin, miksi ei voi tankkaa täyteen? No, siis ensinnäkin siinä on niin saatana iso tankki. Ja jos en mä koskaan tankkaa tankkia täyteen. Mikset? Jos mä maksan tuolla mobiilimaksulla, niin se on raja 50. Se on niin kuin okay. Ylivoimaisesti helpoa. Siis se on hirveä vaiva mennä sinne, niin kuin työntää kortti sinne sisään, valita summa. Se on siis laiskuus. Joo. Mä ajattelin, että se oli jotenkin liian pitkä aika sulle siinä niin kuin seistä. Tai no on se sitäkin mutta siis laiskuus ylivoimasta, koska mun on helppo mennä kännykälle ja näpäyttää. Tuon mä ymmärrän, että jos mäkin menen tankkaamaan, jos siinä on toi mobiilimaksu helppo, niin kyllä mäkin silloin heitän sen 50 sit. Mutta mä myös epäilen, että tässä on kyllä jotain muutakin psykologista sun niin tapauksessa. Niin mäkin. No voi se olla, mutta ei mennyt punaiselle eikä bensamittariin välähtänyt eikä muuten, että... Näin, problem joo. Solved. Kyllä. Mut joo, se oli se on oikeastaan hieno nähdä tämä evoluutio. On. Kahdestikko sä joudut hakemaan peinä tässä viimeksi? Kerran. Yhden ainoan kerran. Mutta siis on se ollut niinku tosi lähellä. Mutta joo, kyllä se niinku, mä saan kuulla siitä niin paljon kotona. Niinku siitä, että... En ihmettele. Tavallaan niinku lisää stressiä kyydissä olijoille. Niin. Kun ne näkee, että nyt tää alkaa olla, että mitä, niin. Miksi? Mullehan se ei lisää, koska mä tiedän, miten mun auto toimii. Tiedätkö, musta olisi hauska, jos olisi niin lentokone, siis pilotti. Kyytään tästä. Mä liitelen tässä vähän aikaa. Joo, jos jengi tankkaa sitä konetta, niin ei, nyt lop. Mitä mä en jaksa odottaa? Ei mulla tää mobiilimaksu täällä, tässä on tää. Menee ihan liikaa aikaa, lähetään jo. Mut mieti, kun sä meet tankkaan niinku
tankkaa lentokonetta jonnekin niin ABClle. Sitten sä ensin laitat niin S-etukortin ja saatat bonukset. Sitten sä syödät kortia silleen, mikä summa. No, laitetaan vaikka 26 500 euroa. Sitten sä tankkaat joku 16 000 litraa. Tiedätkö, jos pisteitä ropisee. Jos mä olisin niin kuin menossa tankkaamaan ja siinä lentokoneen edessä, niin mä jatkan nesteellä. En mä jaksa nyt tähän näin pysähtyä. Sitten mä katson, kun pilotti lähtee, sitten mä näen jäsenään juomaan kahvin, sä jättää se koneen siihen vielä. Se on muuten, se on täytyy kyllä sanoa, että mä itsekin kyllä niin kuin syyllistyn siihen, että, välillä, että miten mä nyt en jaksa siirtää tätä autoa, mä käyn maksattaan tai whatever näin. Mutta sitten kun joskus menet johonkin vaikka paikalliselle bensa-asemalle ja siellä niin kuin 4 tyhjää autoa, joka se tankkaa pistää tyhjä auto ja sitten sä menet katsoa, niin siellä on 14 tyyppiä kahvipöydässä syömässä munkkiä. Niin samassa pöydässä. Joo. Valitettavasti mä en voi niin kuin paheksua ihan hirveästi, koska joskus mä syyllistyn siihen itsekin. Jep. Mut siis eniten niin kuin ehkä hankalinta tankkauksessa on se, että jos sattuu olemaan jonoa ja sitten sen oikean jonon valitseminen, ja mulla käy yleensä aina huono tuuri, koska mä menen aina semmoisen ihmisen taakse, joka siis ensinnäkin se ajaa siihen paikalle ja nousee todella hitaasti autosta. Sitten se todennäköisesti avaa peräluukun, ottaa sieltä tankkaushanskan. Mikä on niin kuin varoitusmerkki numero 1. Se on varoitusmerkki numero 1. Ja sitten se tankkaa helvetin hitaasti. Sitten siellä on varmaan joku pieni mustakantinen vihko, johon se kirjoittaa niin kuin kilometrin. Ja jos on iso lompakko, kun sä näkee, että sä alkaa kaivelemaan, joo, niin sä tiedät, että okei, joo, nythän tää kaivellaan niin kuin maksuvälineet, kortteja, niin kaikki niin kuin seteleitä. Ja siinä vaiheessa, jos näkee, että nyt se ensimmäinen maksuyritys ei mennyt, että vaihdetaan, joo, korttiin, niin sitten on se, että okei, mä menenkin toisena bensa-asemalla. Jep, ja sitten kun ne on vielä semmosia tyyppejä, että ne on niin kiinni siinä omassa vuorossa, että sä et voi mennä maksamaan siinä välissä, koska sen pitää ottaa kuitti. Joo. Ja arkistoida se sinne isoon lompakkoon. Ylipäänsä siis mun mielestä ehkä niinku summa summarum, niin iso lompakko ihmisellä on varoitusmerkki niinku monesta asiasta. Ja siis todennäköisesti toi sama tyyppi, sit kun se on saanut sen kuitin ja lähtee kiertämään sinne kuskin paikalle, niin sit se alkaa säätää jotain tuulilasin pyyhkiöitä tai pesee sen lasin. Tai joo, jotain. Ja istuu siihen, kirjoittaa siihen mustakantiseen vihkoon kilsat ja muut. Joo. Hyvin huolellisesti. Onko muuten bensiksellä niinku jonotuskäytäntöjä, koska siis mä muistan, että tosi usein kun on tullut tankille ja jonottaa, niin sitten se toisen puolen tulee joku auto. Et siinä ei siinä ole on tietynlaiset sosiaaliset säännöt, mutta ei tarkat. Mutta jos olet siinä aikaisemmin siinä ja sitten joku tulee vastapäätä, niin kyllähän se sitten niinku on selkeä virhe toiselta. Mutta mä en ole ikinä jättänyt autoa siihen niinku tankkauksen jälkeen. Et jos mä käyn siinä, mä en ole ikinä tehnyt. Se on tosi törkeä, mä vihaan sitä itsekin. Mä teen sitä hyvin harvoin, mutta pitäisi karsia se täysin nolla. Mäkin teen sitä just silleen, että mä tiedän, että mä käyn nyt hakemaan jonkun patukan tuosta nopeasti, niin, mutta ei sekään silti ole ok. Ja sitten totta kai kellonaika tai silleen, että paljon siinä on jengi, jos siinä ketään keskelyöitä, niin mitä väliä. Sen takia mä tykkään sitä Shellin siitä palvelusta, että se on joku nuori henkilö, joka niinku silleen, että hei, hän voi tankata ja laittaa lasipesunesteet ja parhaimmillaan jopa käyttää auton pesussa, että menet vaan sisälle hengaille. Joo. Niin se on itse asiassa aika kiva. Sitten tietää, että se ei ole autotiellä ja mä voin käydä tässä vähän hengähtää. Tähän liittyen tuli mieleen, siis mä tuossa viikolla ajattelin, että en ole pessyautoa pitkään aikaa, saatiin sitten siivonut sisältä, niin siivosin sisältä ja tilasin siis kotiin tämmöisen autopesun. Se oli yllättävän halpa ja pointti on siis se, että ne tuo niinku vedet ja maahan ei jää mitään vettä, että ne kerää ne ja ekologinen ja kaikkea. Ja sitten se oli suht halpa niinku ulkopesu, sisäpesu. Ja sitten se kaveri soittaa eka, että hän on puoli tuntia myöhässä, niin se oli tunnin myöhässä. Ei haitanut yhtään, koska mä olin vaan niin kuin himassa koko sen illan ja sanoinkin sille, että ei ole mitään kiirettä. Ja näin, ja se tulee siihen ja sitten se alkaa siinä siivoilla. Sitten mä sanoin, että mä tiedän, että tämä vähän niin kuin paskana ja näin. Ja että ihan samat kauan tässä menee, että teette mitä teette. Ja tunti menee, tunti 10 minuuttia oli se niin kuin arvioitu aika. Tunti menee, no okei, siellä se vieläkin jatkaa. 2 tuntia menee, 3 tuntia menee, toinen tyyppi tulee siihen. Se meni yli 3 tuntia. Ja siis 3 tunnin aikana mä olin ehtinyt selvittää sen yrityksen taustat, katsoa niin kuka sen omistaa. Tämä on perintäpohjainen pesu, koska vie mun renkaat nyt jo. Selvitin tosiaan, että kuka sen omistaa ja se toinen tyyppi oli sitten tämä omistaja, niin kuin, kun hän esitteli itsensä, että okei, että se on omistaja ja näin. Ja tämä oli niin kuin uusi palvelu ja mä luulen, että se tyyppi vielä, joka tuli siihen aluksi, oli joku uusi työntekijä, että se ei niin kuin oikein tiennyt, miten tämä homma toimii. Tai sitten niillä on ollut silleen, että yleensä siinä on 2 tyyppiä, että niin, se meni nyt hitaammin.
mutta pakko myöntää, että oli siis niin kuin paras pesujälki ikinä. Ja sisältä siis, niin kuin, no te olette käynyt mun autossa, mä en ole mikään kovin siisti tyyppi, niin se auto ei näyttänyt edes uutena niin kuin puhtaalta. Mutta se on kyllä se fiilis, kun me sisä- ja ulkopuhdistettuun autoon ja ottiin, että ihan kuin nenäkarvat vedetty, sen hengittää niin, paremmin. Onko niin tämä mun auto? Niin, just näin. Niin, ja siis siinä tulee myös semmoinen niin häpeä. On silleen, että vitsi, mä oon saastanen ihminen. Ei mulla. No, mutta sä et ole saastanen ihminen. Niin. Mutta mulla on semmoinen taito myös, että mä aika paljon saan penkin alle piilotettua tavaraa, mutta kun sit sieltä rupeaa vetämään, niin muista niitä treenikavereita kerran kyydissä. Sitten on siitä, mitä sulla on täällä? Puvun kengät. Kaksi tyhjää pulloa, puvun kengät, suklaa. Ja siis mulla oli jäänyt esimerkiksi tämmönen vissypullo niin kuin ton pelkäjän paikan penkin niin kuin kiskojen väliin silleen, että mä en saanut sitä irti. Niin sitten ne oli irrottanut senkin. Ja. Plus ne oli löytänyt jotain tyhjiä crisp-olut tölkeä sieltä jostain niin kuin penkin alta. Sori, mä räkäsin. Vaikka tätä. Räkäsit sä Tomin päälle? En mä nähnyt. Se meni vähän ohi. Ohi. No, miksi sä sit pyydät anteeksi, jos ei osunut? Saas mä sitten räkästä naamaa. Et saa, mutta sanotaanko näin, että jos jokin menee ohi, niin sitä tarvitsee. Mä oon myös lavalla räkässyt Villeen naamaa ja outo, kun mun isävitsipäätelessä näkyy tämä hetki, niin laitetaan linkki siihen alle tästä. Mutta siis siisti auto tuli ja vähän hävetti, mutta toisaalta ne oli niin mukavia tyyppejä. Tuli jatkoskin käyttämään. Joo, tuli tässä mieleen, että mä huomaan, että se on semmoinen henkinen juttu, jossain vaiheessa tulee taas elämässä se vaihe, että minä laitan nyt kaiken kuntoon, siivoon kämpän, puhdistan auton ja sen jälkeen ihan uupunut, ei jaksa tehdä enää mitään. Olen vuoden päästä uudestaan. Joo, just näin, mutta niitä hetkiä tulee, ja sitten kun saa aikaiseksi, niin tulee semmoinen niin hyvä olo, vie vaatteita kierrätykseen ja niin kuin, et, semmoinen niin kuin hetkellinen pesälaitto. ymmärrän. Mä halusin vielä Tomille kertoa, Ville tämän tieskin jo, niin. Uutisia. Ostin tämmöisen frisbee golf repun. Niin. Niin nyt on miettinyt sitten, että koska kohan seuraava kerran saa seksiä. Kai sä pidät sitä autossa koko ajan takakontissa. Kyllä. Totta kai. Mä oon nyt lähinnä sen takia, että mä en halua, että vaimo näkee sitä. Se ei saa muistuttaa. Onko se sinertävä? Ei, se on, ja siis tää on niinku sellainen harrastus, mitä mä en ole ikinä hävennyt mitään harrastusta näin paljon. Ja sit nää frisbee golf reput ärsyttää mua suunnattomasti, mutta nyt kun on vähän käynyt heittelemään ja tajunnut niiden hyödyn, niin mun piti valita semmonen, mä valitsin siis semmosen, mikä ei näytä ihan hirveästi frisbee golf repulta. Jos et sä tiedä, että se on frisbee golf reppu, niin sä et niinku ehkä... Se avaa ja siellä on ne. Joo, mutta sehän tapahtuu sitten siellä radalla. Mutta tää on jännä, miten paljon sitä niinku inhoa sitä lajia, vaikka siitä tykkää. Niin, ja itse inhoa tietenkin. Kyllä. Pakkohan siinä olla läsnä, että ei, tää on nyt se juttu, mistä nauttii. Mä ymmärrän ton, koska on monia asioita, missä jos sanon, että näet 10 tai 20 vuotta vanha minä, kun näkisi mut nyt. Joo. Niin ei se ylpeä olisi. Ei. Se niinku murskaisi joka tasolla sieltä. Niin. Mut me puhuttiin siis myös niinku, no voidaan puhua tosta frisbeegolfista ehkä lisää, mutta mä mietin sitä, että kun, jos Antti sanoi, että kun frisbeegolf repulla, niin pystyy välttämään sen, että niinku ei välttämättä kotona saa seksiä, niin mietin sitten tässä aamulla sitä, että jos nyt on semmosia kuunteleita joukossa, että sitä pillua niinku vaan tulee. Miksi sä pitää ilmaista asia näin? No, sä oot tosi vulgääri. Vulgääri. Mä oon kattonut liikaa Teo Bonin videoita. Ville, sä oot vulgääri moro. Niin. No mut jos sitä pimpsaa nyt vaan tulee ja tuntuu siltä, että pitäisi saada vähän vähemmän. Niin, tai sanotaan, että... Vasiin esimerkiksi. Kaikki mukaan, että ei ole seksiä. Niin, toi on hyvä. Mm. Hyvä. No niin, no sit. Joo, mä en usko, että se... Jos et ole hetken rakastellut. Jos et ole hetken, tai jos olet rakastellut liikaa viime aikoina, niin näillä asioilla yes. Voi välttää sitä. Ja. Niin, kalastuskuvat somessa. Mutta kalastuskuvat somessa, niin mä väittäisin jopa, että yleensä ihminen, joka käy paljon kalassa, niin se on niin kuin silleen, että
Ai, tää, luovuttanut jo. Eikö tää peli on jo hävitty, niin miksi mä vaan niinku nauttis eniten siitä, mitä, että tässä ei ole enää mitään niin, hävittävää, niin, mä otan kaiken irti. Mut mä sanoin, ne voi olla tyyppejä, jotka saa tosi paljon seksiä ja ne haluaa saada vähemmän seksiä. Mm. Joo, koska kehutuin asia Tinder-kuvissa on kalastavat miehet. Nimenomaan, tätä juuri tarkoitin, mutta se voi olla myös taktiikka silleen, että mä en halua, niin kun, että mä oon rakastellut viime aikoina niin paljon, että nyt riittää. Niin. No niin, lisää. Sitten... miehen ottamat kuvat ruoka-annoksista. Niin. Miksi miehen ottamat kuvat? Niin, no mä jatkan sitten. Mies-selfiet, miehen ottamat kuvat kahvikupista, maisemakuvat. Hei. Saliselfiet. Nyt pitää viheltää pilliin. Tää on niinku työsuojeluvaltuutettuna pakko sanoa, että sä voi ottaa Tomi tolleen silmät. En mä ota. Mä oon ihan yleisellä tasolla. Ei oo kova kuvio kuin meikäläisessä. Ei. Sen takia tää oli yllättävää, kun suuntaan, että se yhtäkkiä tuli sieltä. Ei. Mutta sanotaanko näin, että jos seuraavaksi että sun pituus on 172, niin sit alkaa oikein vähän siihen rajoille. No, jos pituus on 170. Asut Lauttasaaressa. Sitä täytyy kyllä sanoa, että se on kyllä ehkä ollut enemmänkin positiivinen vaikutus kaiken maailman toimintoihin. Mutta siis mä oon lisännyt myös, jotta tämä, kun mä puhun yleisellä tasolla. Hyvin yleisellä tasolla, niin pierruvideot netissä, niin varmasti saa vähemmän. Joo. Sitten padel. Mä kirjoitin ylös, että toivottavasti tämä niin kuin mainitaan. Tactical shooting. Mitä? Toi on kyllä ihan fucking totta. No mut ei. Ja tactical shooting ei pitää kalaa kädessä. mut siis nimenomaan somessa silleen, että sä voit harrastaa tactical shootingia, mut se, että jos sä toitotat siis, sitä. Siis nimenomaan näin. Ja sit mä lisäsin myös tämän frisbeegolfin, ja tästä voitais jatkaa siis Antin kanssa, koska frisbeegolf, jota meillä on nyt valitettavasti Antin kanssa innostuttu harrastaa. Vittu, se on tyhmä laji. Ja siis mä vihaan kaikkia, ketä siellä radalla on. Joo, kato, siis... niin mä niinku halveksin niitä. Mä halveksin niitä. Te ootte niin daijui. Miksi te käytätte aikaa tämmöiseen vitun typerään lajiin? Ja sit samas on siisti. Siis miten voi olla laji, jota vihaa ja rakastaa samaan aikaan niin paljon? Tää on nyt just se kohta, että kun tajuat, kun itse kohderyhmää asiaa, mitä vihaa. Se on tosi tota, niin kuin mä, että tavallaan pitää hyväksyä itsensä jollain tasolla enemmän tuossa asiassa, mutta se on ikävä, että se tulee tolleen niin kuin... Niin. Mutta se on siis ne ihmiset ja ne muut pelaajat ja se niin kuin se semmoinen sisäisen raivon määrä siellä, kun sä katsot. Sitten kun ne on vielä hyviä pelaajia, silleen, ei saa, miten... Niin kuin, miten ton näköinen jätkä pystyy heittämään noin hyvin? Mutta täytyy sanoa, että jos mä näkisin teidät radalla, niin mä ajattelin, että olisitte niinku nyyppiä. Niin, että olette vähän niinku turisteja siinä, että teette on niinku harrastajia. Se on hyvin selvä. Joo, se näkyy. Mutta missä vaiheessa jo tulee sitten ne maastohousut? Maastokuvioidut shortsit. Joo, ne tulee jossain vaiheessa. Ei, ja siis nyt niin kuin ehkä nyypästä pääsee tuon repulkin, mutta se näkee siellä, siis itsekin näkee silleen, että sulla on niin kuin, nyt tommonen reppu, mutta se on ihan täysin, siinä ei ole mitään niin kuin likaa, se on niin kuin täysin uusi. Mm. Ja totta kai siis heitostahan se näkee niin kuin heti. Mm. Mut tää on hauska, koska siis mä en missään nimessä tuu jakaa mitään tuloskortteja sieltä tai jotain, että tässä on video, kun mä heitän. Mä en varmasti tee sitä. Niin ja nyt kannattaa pistää tää päivämäärä ylös ja tää kohta nauhasta ylös, koska tätä tullaan soittamaan vuoden päästä sua vastaan. Joo, ja se on jännä, koska jollakin tavalla tätä pitää jakaa. Ja mäkin oon miettinyt, että kun tulee niin kuin niitä harvoja onnistumisia, niin sitten mä kuvan ne videolle, ja sitten mä lähetän ne Antille, ja mä tiedän, että mä saan sieltä, niin kuin, että vitsi, miten hieno heitto. Ja... Siis mehän, sä et tiedä, kuinka syvään me ollaan tässä, siis silleen, että jos mä lähden aamulla pelaamaan yksinä, niin treenaamaan, niin kuin vetän yhden kierroksen, niin mä luon siitä semmoisen niin kuin scorecardin, missä on niin kuin live-tulokset, mitä Ville voi seuraa. Niin, niin seuraa. Niin kuin siinä aamutoimien lomassa. Ja silleen, että vähän niin kuin olisi mukana siellä. me ollaan tosi syvällä. Mutta mä haluan kyllä
kyllä se on musta kiva seurata sun scorecardia. Myönnettäkön, että jos mä olisin juomassa aamukahvia, ottanut just kuvan siitä kahvikupista, niin kyllä mä mielelläni niin kuin seuraisin. Eli sen. Haluatko, että me jaetaan scorecardia? Kyllä mä haluan. Joo. Kyllä mä haluan niin, kuin, niin paljon kuin mä inhoankin sitä, ja, mutta tavallaan mä nautin tuloksista. Tämähän niin kuin mun piirre, että ihan mikä tahansa laji, jos siinä on kortti ja siihen alkaa tulee numeroita, niin mä oon silleen, että tämähän on kiinnostavaa. No mutta huomenna me mennään Antikas pelaamaan, niin me voidaan jakaa meidän yhteinen scorecardia. Ja me voidaan tämän podcastin jälkeen niin kuin katsoa niin kuin meidän aikaisemmat kierrokset, että sä ymmärrät vähän, mikä se meidän taito, taito on. Se on hyvä, kun Mimmi kaveri on huomenna synttärit, niin se on. Voi laittaa screenille. Hei, tota, niin kuin kaikille on. Mä käyn tässä vessassa, ota. Miten ruoka maistunut? Otetaan tähän väliin yksi tota, kuulijakysymys. Otetaan vaan. Huomenta. Paitsi jos on Wernerin. No niin, otetaan se myöhemmin. Oliko se Wernerin? Eihän se ole Wernerin. On. No otetaan vaan. Huomenta. Hommasin PS5. Mietin sitä ostettua ja peliä pelatessa Kormiksen vaimon argumenttia. Videopelit on lapsille. Kuitenkin suurin osa videopeleistä, niin niissä on K18-leima ja konsolit maksaa niin kuin 300-600 euroa. Eli miten jollain lapsella voi olla varaa sellaiseen? Kuitenkin olisiko poikien aika pelaa livestriimaa FIFAa? Eli tässä oli monta kysymystä. Okei, no tässä muutama asia. Saanko mä vastata? Tuo saat, ei mulla mitään, mä vaan huokailen. Ensinnäkin tota, se, että eihän lapset harvoin ostaa itse pelikonsolet tai videopelit. Tai siis itse muistaakseni on säästänyt osan jostain peli-PC:stä, että koko vuoden säästi rahaa, mutta yleensä vanhemmat ostaa, että ei ole se lapsityövoimasta kyse yleensä. On niitäkin tapauksia koo. Toinen toi, että hänen vaimonsa pitää sitä lapsellisena, niin sehän on semmoinen vähän vanhahtavaa käsitys viihteestä, mikä on tullut vastaan itselläkin usein. Ja se on myös jännä hyvin ristiriitaista. Vähän syrjivä ehkä. Niin, ja sitten vähän semmoinen ehkä, tavallaan se on jännä, että silloin kun tämän koulukunnan edustajat yleensä arvostelee videopelejä, niin esimerkiksi muun muassa juttu siitä, että sitten kumminkin värityskirjat on ok. Niin, että tavallaan että lapsellisuus menee aina siinä, että tekeekö niin kuin toinen osapuoli lapsellisia asioita, niin se on lapsellista. Mutta kun toinen osapuoli tekee lapsellisia, varsinkin jos sitä on blokattu ja se on trendikästä, toisin kuin videopelit, jotka on vaan niin kuin suurin viihdebisnes ikinä, niin, tota, niin tässä on tämmöisiä tiettyjä asioita. Mutta tavallaan kyllä muakin on sellainen olo, kun mä pelaan FIFAa, mä oon 40, pelaan FIFAa, Jesse Nurmikannan ja Vilja Kormilaisen kanssa. Ja kyllä mä mietin, että en mäkään nyt ihan elämässä kaikessa onnistunut. Et, kyllä tähänkin olisi varmaan niin kuin rakentavampaa tekemistä. Mutta se ei ehkä tarvitse niin kuin lisää dissausta, että et ihmiset on tietoisia itsekin siitä. Niin ja sitten taas miettii myös, ja mä yritän välttää tästä niin kuin sukupuolittumisen, mutta siis kun miettii taas jotain niin kuin kännykkäpelejä, niin onhan niin kuin Candy Crushit sun muut, niin eihän niitä dissat. Jos joku pelaa ajaa Candy Crushia, niin eihän siitä tule mitä sä oot löytänyt, bussissa pelät Candy Crushia. Että se on vaan niin kuin kohdistuu vaan siihen vapaa-ajan käyttöön. Sielläkin on niin kuin ihan niin kuin fiksuja, niin kuin joku Farmville, missä niin kuin tavallaan opit että miten niin kuin viljellään. Että nyt jos tulee niin kuin lama, niin sitten sä osaat niin kuin itse viljellä tuolla. Ja toinen asia niin kuin yleensäkin elämässä, että ihmiset on eri mieltä. Kuinka moni on sanonut esimerkiksi Antille, että miksi Antti tekee stand-upia? Niin. Tosi moni. Niin. Niin. Just vielä, kun saadettiin viestiä aikaista. Miksi sä niinku hankkaat niin, päätä seinään? Niin, toisilla on faneja ja mulla on vihaajia. Niin, mutta sekin on, että aktivoi ihmisiä. Se tunteiden kyllä, herättäminen kyllä. Taidetta. On taidetta. Sä oot enemmän taiteilija. Kyllä, kyllä. Niin, sä oot lavalla semmonen, että sua ei voi edes vihata. Mutta mä sanon, että sulle ei ole edes vihaajia. Jos sä tulisit lavalle se frisbee golf reppu selässä, niin kaikki sun jutut aukeis paremmin. Tämä homma on ne kaprihousut kanssa. No ei tarvii satkaa. No niin, mutta siis mutta tavallaan se, että ei kannata myös antaa häiritä, että ihmiset voi olla mieltä. Jos joku on sitä mieltä, että se on lapsi, että se voi olla sitä mieltä. That's it. Joo, ja sitten no ehkä pari pointtia tuohon kysymykseen. Niin kuin lähtökohtaisesti vanhemmat ostaa lapsilleen asioita pelikonsolien lisäksi. Että kyllähän se käsittääkseni jo ihan laissa määritelty juttu, että on niin kuin pidettävä ja niin kuin on harrastuksia ja viihdettä ja muuta, niin se on niin kuin ihan selkeä juttu. Mutta sitten se pelaamisen lapsellisuus, ehkä mä allekirjoitan Tomin lausunnon siitä, mutta mä oon huomannut sen, että nyt kun on pelattu FIFAa tuossa niin kuin internetissä, niin se on myös se on aika viihdyttävää sit myös ulkopuolisen seurattavaksi. Et se pelihän itsessään on niin kuin aika tylsää seurata, jos ei sitä niin kuin, jos ei yhtään kiinnostu esimerkiksi jalkapallosta. Mutta se kaikki oheiskeskustelu ja muu se jännitä on ihan eri, kun siinä on toinen ylipäin pelaavia vastasi. Niin on.
nurmikanta kuuntelijamme niin fiilisteli tänään jonkun Twitch-tyypin, suomalainen live-striimaaja, niin sillä alkoi tämmöinen 24 tunnin niin kuin striimausputki. Ja kiinnosti, niin mä seurasin sitä noin 15 sekuntia, mutta siinä tuli niin kuin ilmi se, että tämä on niin kuin enemmän tätä juttelua ja tätä, ja se pelasi jotain, se näytti niin kuin tyyliin onnenpyörältä mulle niin kuin nopeasti, että jotain semmoista sanapeliä, ja se oli vaan niin kuin semmoista, että tässä on niin kuin jotain tekemistä, mutta jauhetaan tästä yhdessä. Joo, just näin, että sinne tullaan mukaan siinä keskustelua, ja sitten jotain semmoisia, mikä aktivoi jengi. Se on kyllä hauska, ne on, niin pitää itsekin tutustua siihen, on se arva paikka se peli. Että näytetään kuvaa, katukuvaa, joo, ja sitten yritetään arvata, mikä paikkakunta se on. Ja ne on aika suosittuja videoita just kyseiseltä tyypiltä. Ioni. Mutta mä oon niinku, kyllä mä oon itsekin jossain vaiheessa ollut tässä aikuisiellä sitä mieltä, että niinku videopelaaminen on tyhmää. Ja, mä oon myös, just viime viikolla, mä en muista mikä asia se oli, mutta mä sanoin Annille, että mä oon myös valmis nykyään kääntää takkia tosi helposti. Että semmonen, että jos mä oon ehdoton jossakin asiassa, tai niinku, esimerkiksi frisbeegolfin suhteen, mä oon 3 vuotta kävellyt koirien kanssa siinä frisbeegolf-radan vieressä ja kiroillut, että vittu se on tyhmä laji. Mm. Nyt mä kiroillut, että vittu se on tyhmä laji ja pelaan sitä itse. Mm. Mutta silleen, että tiedätkö, niinku, asioista, joista aiemmin on ollut ehdottomia, niin mä oon tosi paljon helpommin niinku, tässä iässä valmis luopumaan siitä ehdottomuuden periaatteesta. Mutta tässä on myös toinen pointti, että on myös ok joskus olla lapsellinen. Kyllä. Kyllä. Ja siis halusin ehkä tässä just haastaa Anni siinä mielessä, että pelit on, niin kuin, on osoitettu, että ne kehittää aivoja ja näin poispäin. Liikaa tietenkin liikaa, niin kuin kannattaa miettiä, mihin aikaansa käyttää. Mutta sitten jos me otetaan toiselle puolelle vertailu, esimerkiksi tempparit, niin se ei kyllä kehitä aivoja. Niin mä sanoisin jopa näin, että yleisestikään paiseiden puhkomisen katsominen tuntikaupalla ei ole ehkä niinku rakentavin. Ellei se ole lääkäri, joka puristaa paiseen. Mutta tässä on just tämä, että totta kai, ja sit, niin kun, jos tuomitsee videopelaamisen, niin sit pitää myös pystyä sietämään se kritiikki paiseohjelmien katsomisen niin suhteen ja näin. Mutta mut joo, ei se... Mä myös ymmärrän sen pelaamisen, että se on vain joillekin tyypeille, että se ei kiinnosta yhtään. Eikä tarvikaan. Eikä tarvi. Ei tarvi. Sama kuin tohtori Paise. Mä en pysty katsoa niin kuin 15 sekuntia pidempään sitä. Ja se on ehkä tämän elämän rikkaus, että on erilaisia jutskia. Mutta tämä on mielenkiintoinen, eikö sitä kiva, jos Anni pystyisi olettaa tuomassa oman näkökulmaan, mutta tavallaan ehkä voisikin joskus tulla. Mutta tavallaan myös se, että on niin kuin ajantuhlaus, mikä on ok, ja ajantuhlaus, joka ei ole ok. Mm. Ja se riippuu ihmisestä, miten se määrittää se. Mm. Ja loppupeleissä on kuitenkin ajantuhlaus. Niin kuin se tavallaan, niin kuin, että se on jännä, mitä se arvottuu sitten. Mm. Mutta siis sehän on kyse vain omista ennakkoluuloista, niin kuin meilläkin on edelleen, vaikka me harrastetaan jo jollain määrin frisbeegolfia, niin meillä on ihan järjettömät ennakkoluulot sitä lajikoota. Osa niistä on varmaan totta kyllä. Niin, ja sitten on hyväksytty, että onhan niin kuin asioita, missä... Niin kuin tietynlaiset asiat vetoaa tietynlaiseen porukkaan. Ja toki se niin kuin, ei voi stereotypioida, mutta voi kuitenkin vähän pitää silmiä auki. Niin. En mä ainakaan mikään frisbeegolf-porukkaan halua niin kuin, jotenkin liittyä. Niin. Tiedätkö, frisbeegolfaajien sauna-ilta? ja siis isoin tämmöinen, miltä Tomi sun mielestä kuulostaa tämmöinen termi, kun et jos me sanottaisiin vaikka, että me ollaan fribaajia. Mä sanoin ton nyt kerran, mä en tuu enää ikinä sanoa sitä. Mä haluaisin, että sä saat fribaali tatua. Joo, siinä on toinen juttu, että tatuaisin jonkun kiekon käteen. Hei, nyt on pakko katsoa frisbeegolf tattoos, löytyykö mitään? Varmasti löytyy. Fiuu! Mutta se täytyy kyllä sanoa, että sitten joskus tulee nyt videopätkiä, missä joku heittää niinku todella tyylikkään hole in one jossain kisoissa, niinku pitkä, niin se on kyllä niinku siistiä. Onhan täällä. Ai, et saa ole nyt. Ai saatana, toinenkin. Ja viitti. Oi Jeesus. Käytiin ennen Kangasniemen matkalla, niin pysähdyttiin Heinolassa sellaiselle oliko se Suomen paras? Siis maailman viidenneksi parhaaksi arvosteltu frisbeegolfrata. Okei. Sitten käytiin vaan siis nopeasti kattoon ja sitten siinä oli,
siinä oli yksi matkailuauto, mistä kaveri myi kiekkoja ja kamaa, ja sitten siinä oli semmoinen kontti, jonka Ville oli törmännyt somessa siihen tyyppiin, joka myi siinä kanssa kiekkoja, ja se oli tavallaan siistiä silleen, että se äijä jos sanoi sitä, että se oli pystynyt nyt niinku hyppäämään täyspäiväisesti siihen hommaan, että pyörittää sitä kauppaa ja myy ja näin. Ja sitten Ville fiilisteli sitä ja niinku autossa, että siistiä, että tuommoinen kaveri on niinku pystynyt löytämään niinku tavallaan harrastuksesta luomaan semmoisen päivätyön. Ja mä olen samaa mieltä, että se on siistiä. Toisaalta se on se kontissa päivät pitkät istuu ja siis silleen niinku, no joo, se on erilaista elämää. Mutta kyllä se oli tavallaan myös siisti, mutta se oli myös istukontissa. Se ei ollut sun mielestä hauska. Onko se sun unelma? Ei, mutta se on sen unelma. Se on erilainen konttori. Niin. Ei, ja siis siistiä. Se oli ja siis supermakea mesta kyllä. Pitää joskus käydä pelaamassa. Mitä mä näen niin, että täällä joskus joku oma frisbeegolfrata. Kyllä mä vähän fiilistelin sitä. Kyllä mäkin niin kuin kävin siellä, mutta sitten se tuli hyvin nopeasti takaisin. Mitä mä teitä tunnen, niin se on just tuo, että tutustutaan lajiin pintapuolisesti ja sitten vaan ruvetaan tekemään niin saatanasti isolle. Ei. Mutta siinä on niin kuin tälleen kaupallisesta mielestäni niin ansaita logiikka on tosi heikko, koska ne on pääsääntöisesti ilmaisia. Yep. Sitten se pitäisi olla niin kuin viimeisen päälle high-end, joka maksaisi ihan saatanasti ja sitten sit sinne myytäisi lippuja. Ja sitten se menisi varmaan... Näyttääkö se siltä, että me osataan hoitaa jotain nurmikkoa? Niin. Sullahan ei saa leikkureita jo. Niin on. Tai näyttääkö se siltä, että me osataan tehdä jotain asioita ammattimaisesti? Ei. Mutta näyttää. Ainoa niin kuin tähän suuntaan niin kuin semmoinen... Seuraava steppi voisi olla se, että me hommattaisiin niinku keikkareissulle semmoinen matkakori, jonka voi käydä viemässä jonnekin ja mitä tahansa. Se olisi kyllä. Fiilisteltiin eilen. Ne ei ole kovin isoja edes eikä kalliita. Tai miten voisi... tämmöinen frisbeegolf podcast? Ei. Fribaajat podcasti. Mä aika varma, että avaraluonto Antti Akoniemen tuli joku fribaagolfi. Ihan varmaan se voi olla. Lupaatko, että ei tule... No voidaan luvata. Ihanko se kättä päälle? Kättä päälle. Ei tu ikinä kukaan puhumaan frisbeegolfista pelkästään ainakaan. Rasila voi tulla puhumaan komiikasta ja muutamasta frisbeegolfeitosta. Eli sä Jukka Rasila, haluat hyvä pitää ystäväni. Takaoven auki. Aina. Niin, eikö näkö kisaamassa? Eikö Johansson ikään heittele? Niitä käy ulkomailla. Mä en tiedä Johanssonista, mutta siis Rasila on SM-kisoissa mun mielestä Mastersia SM-kisoissa. Mun mielestä, mä en ole ihan varma, mun mielestä on joku porukka, mikä ne käy ihan niin kuin pari kertaa vuodessa. Okei, joo. Pitää selvittää. Tai ei. Häkkiä se meni, kaninkono meni. Tämä on hyvä, kun tiedostaa sen, että tämä voi keulia tämä mopo, niin sitten koko ajan pitää itse silleen, että tulee kuin ei tehdä sitä. En mä tiedä, onko me, tiedätkö, että Espanjassa on ratoja? Ai on vaan. Ei. Mutta se on ainoa niin kuin nyt tämmöinen niin kuin oikeasti silleen, se on yllättävän kuluttavaa. Mulla on nyt sykevyä muutamalla, varsinkin Kivikossa, joka on siis tämmöinen aika mäkinen rata, niin yksi kierros kestää noin 1,5 tuntia, niin 600-700 kaloria. Eikä ole. On. 600-700. Mä oon siis laihtunut viimeisen 2 viikon aikana. Mä oon käynyt melkein joka päivä vetämässä kierroksen. Ja mä oon siis laihtunut oikeasti ainakin 2 kiloa. Okei, mikä siinä on muuta liikunta kuin kävely? Ei siinä ole muuta. Kävely. Eikä kävelette noin 1–1,5 tuntia, siis niin se on 600 kaloria. Niin. Kivikossa mennään ylös ja alas. Se on tosi mäkinen. Se on tosi jyrkkä. Okay. Se ei ole mitään niin kuin pieniä kukkuloita. Jep. Ja sitten kun me käytiin Siltamäessä, mikä on tasainen, niin eiköhän toi, niin kuin, en mä tiedä mihin sulla oli kiire. Mun piti oikeasti juosta sen perässä. Se vaan niin kuin marssii siellä 2 metrin askeri. Mutta kun mä oon ottanut nyt, kun mä en ole tosiaan treenaillut tässä, niin mä oon... Se on tosi vittu. Mä vedän semmoisille powerwalkeille ne kierrokset. Niin palaamaan aivan hiessä, mulla tulee se 10 000 askelta, tiedätkö, mä vaan vittu sulan. Joo, mutta kai sä ymmärrät, että sun iso askel on Antin 3 askelta. Siksi mä joudun juokseen. Ja sit mulla oli vielä semmoinen huono reppu, niin mä en pystynyt, nyt mulla on tuo uusi. Niin jo, pysymme. Joo. Koot, mulla on semmoinen kärry. Sähköpotkulaura. Aivan varmasti on semmoisia tyyppejä, jotka vetää siellä jollain skuutilla. Ihan varma. Ihan varmasti. Varmaan tulee vastaan. Sitten sit siinä on semmoinen kori, mihin ne voi pitää niitä frisbeegolfeja. Niin, se on se stelinen. Sitten myös siis, mä oon nähnyt joillekin tyypeillä semmoinen vedettävä frisbeegolf-kärry, mikä on niinku tosi naurettavaa.
niinku kivikossa sitä ei oikein voi edes vetää, kun siellä on niinku hankalia metsää kulkusia maasta. Oho. Kerro Tomi, mitä noloa sä oot tehnyt tällä viikolla. No, mitä mä nyt oon tehnyt tässä? Mulla oli joku juttu, mutta mä unohdin, mikä se oli. No se on aika noloa. Se on kyllä. Ai. Kävitkö keikkailemaan? Missä päin? Lahdessa. Oliko se Lahdessa? Eikö se on ensi viikko. Joo. Ei, tää viikko oli aika easy. Joo. Easy viikko. Valmistelu yhtä tuotantoa tässä. Tää on hyvä okay. Köntsä. Kerro lisää. Hyvä, niin on. Mitä te kysytte? Mm. Kerros vielä jotain. Hei, puhutaan tästä näin. Siis me puhuttiin viime viikon jaksossa nopeasti siitä niin kuin atleettisuudesta, että kuka on ja näin. Ja niin, tässä liittyy moni juttu. Ja sitten mä oikeasti aloin miettiä sitä tuossa, että jos mä ottaisin niin kuin random urheilija, niin kuin, mitä mä testaisin. Niin kuin silleen, että pitäisi niin kuin jollain tapaa saada se. Ja random urheilija siinä mielessä, että ihan sama mikä laji, että suunnistajalle kanssa, niin kuin, että saadaan vähän lihaskunnosta ja näin. Ja mä puutun tähän silleen, me puhuttiin silloin käsi-silmäkoordinaatio. Ei puhuttu. Sä toit just, että sun käsisilmäkoordinaatio on niin heikko. Mä katsotaan, että kenellä se, koska sanoit just frisbeegolfissa, tämä oli yhteys, käsisilmäkoordinaatio oli yksi asia, mikä mainittiin siinä keskustelussa. Toinen niin kuin yleinen ketteryys ja kuperkeikat tuli puheeksi. Mm. Ja sitten nämä muut tekijät. Mm. Ja mä muistan, kun sä teet listan, niin sun eka oli sille voimannosto. Ei ollut. Ei ollut. Maksimi. Ei, siis mun käsitys oli se, että puhuttiin atleettisuudesta. Me voidaan tehdä ketteryystestit kyllä kans, tai vaikka pelkästään. Mulle käy niinku ihan sama, mitkä ne testit on. Mä olen mielelläni tekemässä ne. Mutta tein tosiaan sitten sen listan, niinku silleen, koska siinä on niinku ketteryys, esimerkiksi miten sitä mitataan, niin siihen tehdään joku rata, jos puhutaan jalkaketteryydestä tai käsiketteryydestä, niin sitten keksitään siihen jotain. Ja sitten sulla oli hyviä lisäyksiä, niin kuin, että voimistelutyyppisiä juttuja. Ongelma siinä on se, että jos otat vaikka suunnistaja, niin ei se ole tehnyt mitään niin kuin sellaista. Mutta kokonaisatleettisuus kyllä, se on kyseessä. Kyllä, kyllä. Niin, saatiin mun mielestä aika kattava lista. Ja nyt Ville tekee suorittaa salille paluun. 15.8. alkaa kova treeni ja sitten X kuukautta siitä, niin aletaan käymään näitä tuskin pystyy niin kuin kaikkia tekemään. Ja se liikkuvuus oli tosi hyvä, niin otetaan siihen joku ammattilainen testaamaan liikkuvuussetti. Niin saadaan semmoista ymmärrystä siitä, että kuka meistä on atleettisin, koska niin kuin, en mä tiedä, mutta tuntuu siltä, että tämä on jotenkin harhainen huone. Mitä hyvä, kun kaikista tuntuu, että toiset on harhaisia. Paitsi musta. Niin. Mä tiedän tasan omat heikkouteni ja vahvuuteni ja pillusta tuli mieleen mun testosteronitasot. Kyllä, eli nyt ollaan saatu vihdoin ja viimein. Mitä Tomi? Sä oot niin vulgaari tänään. Tarpeettoman vulgaari. Mulla on uusi tyyli. Mä aion olla jatkossa tämmönen aina. Nice. meillä oli siis testo, ei haaste eikä kilpailu, mutta pieni vedonlyönti. Niin, tavallaan ehkä mielenkiinto siinä, sä lähti sieltä keskustelusta, että kun olen hygienisempi ja tuoksun paremmalta, niin siitä oli kyse, että tarkoittaa se, että olen vähemmän miehinen. Okei, tämäkin on hyvä. Taas erilainen tulkinta. Mun tulkinta oli se, että te olitte silleen, että me ollaan myskisiä. Kukaan ei ole ikinä ollut näin testonen kuin minä. Tämä oli nimenomaan se, että toitte se, että kun sä oot tommonen, tiedät sä kaveri, joka vaan niinku käyttää hajusteita ja käy suihkussa, niin ei tässä kyllä mitään ole jakoa. Että tässä on mies oikein. Niin tästä se keskustelu lähti. Mun mielestä se keskustelu lähti siitä, että kuuluu semmoista piipitystä. Ja sit mä olin silleen, että mitä te kitisette siellä? mitä te luulette? No mutta nyt on tullut siis tulokset ja testotulokset. Ja jos lähdetään eka korkeimmasta alas, niin se oli mulla. Sitten oli Tomilla. Niukasti. Siinkin oli kaksi lukua, mutta joo, sovitaan, että se oli niukasti, pidetään harhoja yllä. Mutta sitten Ville, miltä sun tulokset näytti? Ei hyviltä. Alarajalla tai vähän sen alle. Joo, ja siis suositusten, et siinä on ehkä niinku kannattaa jotain ehkä käydä lääkärissä juttelemassa. Mä oon varannut lääkäriä. Hyvä. Kahden viikon päähän. Koska siis testo vaikuttaa niin kuin tosi paljon, se vaikuttaa niin kuin yleiseen hyvinvointiin ihan älyttömästi siihen, että onko se energiaa ja miltä tuntuu ja kaikkea tätä. Ja totta kai treeniin kanssa tosi paljon, niin kannattaa ehdottomasti tutkia, että siis jos sinne voi tehdä jotain. Joo, ja mä oon pohtinut, tää oli hyvä silmiä avaava
tulos, koska mä oon pohtinut monia asioita niin kuin elämässäni ja miettinyt, että voisiko ne johtua tästä. Niin, let's see. Joo. Mutta siis täytyy... Se voi vaikuttaa esimerkiksi sun niin kuin ihan niin kuin tosi isostikin niin kuin esimerkiksi sun vartalotyyppiin, että se voi olla niin kuin perunasta päästä eteenpäin porkkanaan. mä olin sanomassa, että mä heitän shoutoutin Tomille, koska arvasin, että tässä käy näin. sä saat ottaa kaiken ilon, mutta kun nämä testatulokset tuli julki, niin mä olin vähän ehkä down ja mä puhuin sitten vähän kotona ja sitten mä olin liikenteessä, niin puhelin soi ja haustalla soittaa. Ja Tomi kysyi, että mikä fiilis sulla on näiden testatulosten jälkeen? Ja se oli empaattinen, aidosti välittävä hei, puhelu. Hei, mä sanoin alkuun, mä en mene WhatsApp-ryhmässä kuittelu ollenkaan. Mä sanoin, että nämä on sellaisia lukuja, että näillä todennäköisesti voi saada korvaushoitoa, varsinkin jos niinku uudestaan testataan ja nähdään, että ei ole mikään niinku vain yksi dippi ollut, vaan se on niinku tälleen. Mä en sanonut mitään muuta. Sä mietit. Mietin. Mut mä mietin jo Tomi... ennen näitä testejä, koska mä tiesin, mikä se totuus on. Mutta Tomi soitti. Ja se oli vilpitön hieno puhelu, siis kiitos siitä. Tomi soitti ja kysyi, että millaiset tunteet nyt on, kun totuus selvisi. Niin ja sitten. Mutta se ei kysynyt sitä noin. Okay. Ei, niin, että enemmänkin mikä fiilis vähän tunnustelee ja sitten jotenkin. No tolleen just vaan... kaikki tollaiset, joilla testot alhaalla miettii. Mutta tuo on fakta. Niin tuo on fakta. Niin kun se testi vaikuttaa empatiakykyyn niin, ja sitten jos kyllä. On vielä muutenkin spektriä. Empatiakykytesti, se olisi kova. Siinä oltaisiin kyllä alarajoilla Anten kanssa. Eikö siis täytyy, nyt täytyy, mä oon alkanut katsoa suosituksista, niin tätä autistit etsii... Rakkautta autismin, se on hyvä. Eikö se ole? On, ja siis mulla on vaan semmoinen olo, että mä vaan alan ymmärtää itteeni ja samaistumaan noihin kaikkiin. Ja vitsi, ja kuinka ihana rehellisiä ne on, mutta samaan aikaan mä olisin, että tuommoista mä olisin tarvinnut. Joku olisi selittänyt, kun menee treffeille, niin katsot ihmisiä silmiin, kiität. Oot niin kuin se, aivan! Niin. Ei, kun ne on pitää katsoa se, varsinkin nyt tämä oli mun mielestä erilainen myyntipuhe, tästä on niinku tullut erilaisia kulmia, minkä takia se on niinku Se on se jenkkikausi, niin mä oon kyllä niinku tykästynyt siihen, se on niinku jotenkin todella, mitä mä sanoisin, myös itselleen niinku terapeuttinen kokemus. Joo. Ja sitten varsinkin, jos on tämmöinen niinku empatiakyvyttömyydestä kärsivä ihminen, niin kuin minä olen, ja oletan, että Antti. Ei, kyllä mä koen, että mä oon tosi empaattinen. Mä en vaan ehkä toimi sillä. No mut, joo, sä oot empaattinen ihminen, mutta sä et toimi, niin mä suosittelen tätä myös sulle, koska mulle se oli itselle semmoinen, että vitsi miten niinku siistejä erilaisia ihmisiä on, joihin mä tunnen, niinku, mä en tunne niitä ihmisiä, mutta tunnen syvää kiintymystä. Kyllä. Ja se on semmoinen, niinku, vähän sama kuin se Top Gunin lopussa sun itkeminen, niin vuolas itkeminen. Mutta tääkin kyllä mulla on mennyt vuosia ehkä, niinku, että tää on muuttunut, koska mä muistan, mä olin ennen todella epäempaattinen ihminen, mutta se johtuu vaan siitä, että mä olin myös hyvin epäempaattinen itseni kohtaan, vaan mä olin niin kuin fucking suorittaja. Että kaikki tunteet on vaan tiellä ja estää päämääriä ja nyt mennään niin kuin junaan. Mä luulen, että se on se nahkaranneke, joka niin kuin esti sen empaattisuuden. Saattaa olla. Se oli niin kuin, vähän niin kuin tasapainoranneke. Mutta se oikeasti tuolla. Kotona illalla, kun sä otit sen pois. Mutta mitkä sun vinkit, koska mä kiinnostaa empatia ja empatiakyvyn lisääminen, niin mitkä sun vinkit on niin kuin siihen, että pystyit itse lisäämään empatiakykyäsi? Onko sitä tietysti lisännyt, mutta ehkä just se, että niin kuin vähän aikaa, niin kun, no esimerkiksi just tuommoinen dokkarin lukeminen, niin kun alkaa niin kun näkee ja juttelee ihmisille, niin alkaa niin kun näkemään niitä muita näkökulmia ja, niin kun, ja mä sitten alkaa niin kun myös tutkia omia tunteita, että antaa niiden tulla läpi. Että jossain vaiheessa sä blokkaat oman epämukavan olon aina jollain, niin sitten se on vaikeampi ymmärtää ihmisiä, ketkä niin kun tässä niin, olisi. Mä koen, että jotenkin tosi isossa roolissa on niin kun hyväksyntä, siis omien tunteiden hyväksyntä toisten ja niin kun eri ihmisten erilaisten tyyppiä ja kaikkien niin kun hyväksyntä, mutta sitten myös se, että pysähtyy miettimään niin kuin toisten näkökulmista asioita, että miltä tämä niin kuin näyttää noiden silmin ja, tai tuntuu tai muuta. Jep. Ja sitten niin seurauksia, että ehkä niin kuin elämän kokemus, kun ennen ei ymmärtänyt, miten isot panokset jotkut asiat tai miten saattaa tunnetasolla vaikuttaa, mutta ehkä tässä nyt kun omassa elämässä on käynyt myös, että on tullut isoja muutoksia ja huomaa, että okei, että nämä ei ole enää niin, että nyt kävi näin, niin mä vaan
pieni mutka eteenpäin. Mm. Vaan nyt on hyvä, että okei, nämä on niin semmoisia radikaalia asioita, jotenkaan pystyy elämään, mutta kuitenkin niin kuin on ymmärrettävää, että ihmiset, niin kuin erilaiset ihmiset tarvitsevat etätä. Sitten on tietenkin aina vaikea myös lukea, että jos vaikka niin kuin antikas joku juttu, niin tavallaan niin kuin antaa tilaa, että hei, että täällä on niin kuin keskustelukanava avoin, mutta jos sä myös sanot siellä, että ei mitään, kun painat vaan eteenpäin, sä kyllä enemmän rautaa, niin sekin on niin kuin joskus tapa päästä eteenpäin. Mm. Niin, ja se on, se on tietyllä tavalla, voi olla myös rakentaa defensin sillä semmoisella suorittamisella. Mm. Ja sitten ehkä tuohon, mitä itse olen niinku tutkiskellut viime aikoina ja viimeisen ehkä niinku vajaan vuoden aikana, niin on se, että niinku kaikki traumat ei näy päälle päin. Me puhuttiin eilen, me käytiin tosi hyvä niinku fiksu, älykäs, ei niinku huumorikeskustelu esimerkiksi niinku ylipainosta ja semmoisessa niinku somehommasta niinku, että kun jengi Vatanen keissi ja niin, että silleen, ja sit ylipäänsä, kun somessa tulee paljon sitä, että miksi et sä vaan ota itseäsi niskasta kiinni ja mene salille ja laihduta. Ja sitten puhuttiin vaan siitä, että kun ei se aina, että jos sulla on vaikka niinku valtava ylipaino, niin se ensimmäinen askel ei välttämättä ole se, että sä meet niinku salille ja rupeat syömään vihreitä, vaan se, että siellä pitää saada niinku... Ja osalle voi olla. Osalle voi olla, niin. Joo, mutta sitten et ne niinku asiat, mistä jotkut traumat tai muut johtuu, on se sitten ylipaino tai muut mahdolliset ongelmat, niin ne ei niinku... Ne ei niin kuin näy ulospäin. Niin se, niin, se on ollut mulle iso oppi niin kuin itsestäni plus, ja muista. Plus sille, että jos ei ole itse kokenut samankaltaisia traumoja tai nähnyt vierestä tai muuta, ei ole niin kuin törmännyt niihin, niin sit sä et voi ymmärtää, että jollain on sellaisia. Niin. Ja ehkä tässä myös se, mikä on vaikuttanut omaan itseeni, on toki se, että kun huomaa myös itsessään, että mä oon niin kuin toistanut tätä samaa kaavaa 20 vuotta. Niin kuin eri muodossa. Että nyt täytyy tehdä jotain, kun alkaa tekemään jotain, niin sitten alkaa näkee muissa ihmisissä, että okei, niin nämä asiat ei ole helppoja, ne tarvii niin kuin muutoksia monella tasolla, ja nämä muutokset ei tule nopeasti, ja ne on niin kuin pitkiä matkoja, niin sitten alkaa ymmärtämään, kun ehkä itsekin vihdoinkin suostuu kulkemaan jotain matkaa, ja niin kuin alamäki, ylämäki, ja alkaa niin kuin ymmärtää asiat ehkä enemmän näin, niin se vaikuttaa sitten niin paljon siihen, mitä alkaa näkee muiden. Vähän niin kuin se matriksi aukeaa eri tavalla. Ei. Niin, ja sitten jotenkin semmoinen, ainakin mä oon huomannut, että on päässyt vähän semmoisesta, että oot suhtautunut niinku siihen, että jos vastaan on tullut tyyppejä, joilla on jotenkin haasteita, niin mä en tietenkään sanonut sitä ääneen, mutta mä oon itse miettinyt sitä tai jonnekin saattanut sanoa niinku itsekseni, että ota vittu ittees niskasta kiinni. Mutta se on niinku paskin mahdollinen neuvo. Tästäkin, että on olemassa pieni ryhmä ihmisiä. Ketkä taas niin kuin nimenomaan pitäisi ottaa itseänsä niskastakin. Ja joskus mulle pitää sanoa, että älä nyt jaksa. Niin sit se niin kuin antaa sitä kiukkua mennä eteenpäin. Mutta se on just, että kuka on semmoinen. Mä tarkoitan, että se ei ole universaali neuvo silleen, että sä voi mennä sanoa niin kuin kaikille ihmisille, joilla on ongelmia. Että vittu, hei, sun pitää tehdä tuolle jotain, ota itseänsä niskasta kiinni. Ja niin kuin... toi on niin kuin hyvä mun mielestä pointti siinä, että mikään neuvo ei ole universaali neuvo. Niin kuin siis ei olekaan. Mutta se saattaa tuntua silloin, kun sä itse saat sillä korjattua jotain, niin sä oot silleen, miksi ei kaikki tee näin. No sen takia, että se kaikille toimii. Ja sitten sit kun sä oot joku coach tai muuta, sitten sä menet someen silleen, että vittu, teen näin. Tässä mun mielestä erottaa oikean asiantuntijan ja semmoisen vähemmän asiantuntijan siinä, että just, jos joku kysyy, sulla on ongelma, joku tulee, että no teen näin. Mut pakko sanoa, Vatasen puolustukseksi se. Ensinnäkin, no ehkä se eka aluksi, että oli mun mielestä ihan super turha provo, niin kuin siis silleen. Ehkä tarkoituksellakin. On varmasti, ja siis jos katsoo sitä, niin kyllähän se niin kuin resonoi, että jengi dikkasi siitä, mutta se on muissa videoissaan kyllä niin kuin tuonut näitä muitakin kulmia tähän niin kuin keskusteluun, mutta et se ei nyt ollut tässä kyseisessä niin, videossa. Mutta tässä on myös toinen asia, että jos ihminen tekee yhden videon yhdestä kulmasta ja neljä muut videoa toisesta kulmasta, niin eihän myöskään kirjoiteta kuin sit yhdestä kulmasta. Niin, kyllä. Että tiedetään, että se tuo niinku nostattaa kohon. Ja tämä on myös vähän ongelma, että jos sä haluat huomioon, sun täytyy provosoida. Ja joskus siellä provos täytyy mennä yli, että kuka edes tulee katsomaan sun videoita. Niin. Todennäköisesti hän ehkä nyt tulee enemmän seuraajia ihmiset, ketkä niinku kiinnostuu hänen muista sisällöstä löytää hänet. Ja tämä on niinku jonkinlainen ongelma, että ihmisten täytyy tavallaan, Et itsekin huomaat se ansan siinä, että mun pitää vaan vitsessä mennä vähän äärimmäisyyksiin, että se tulee huomatuksi. Ja pakko sanoa myös se, että suuri osa esimerkiksi ylipainoisista niin hyötys, niin kuin silleen, jos mietitään pelkkää painonpudotusta, niin niistä PT Vatasen lääkkeistä, mitä se vetää. Et siinä on, niin kuin, se on kans niin kuin silleen, että se kaksi, no ehkä se, mä en tiedä, onko se puhunut avoimesti lääkkeiden käytöstään, mutta niin kuin, ei se nyt ihan naturaali ole. Niin, aivan. Mut sitä mä olin sanomassa tuossa asiantuntijuudesta, kun on niinku asiantuntijat, jotka tulee, että ne tietää just sen 2-3 juttua,
ja ne tulee kertoa ne 2-3 ratkaisua joka asiaan. Mm. Sitten on semmoinen asiantuntija, joka niinku ymmärtää, että hei, jokainen yksin, tutkitaan vähän, mikä tämä on se syy, ja tässä voi olla niinku eri tapoja, ja tässä on 4 eri tapaa lähteä, ja katsotaan, mikä on sulle sopiva, ja niinku, kokonaisvaltaisempi. Ja sitten toi on niinku silleen, toikin resonoi osalle jengistä, jotka ymmärretään niinku silleen kokonaisuuden merkitykseen ja tämmöiseen, mutta tosta ei saa mitään hyvää lööppiä silleen, että no kaikki vaikuttaa kaikkeen. Niin ja sitten siinä on myös toinen, että et mikä ikävä, niin siitä ei myöskään saa semmoisen niinku helpon nopean ratkaisu fiilistä, että mulla on nyt tää niinku lääke tähän. Jos mä menen fyssarille, joka niinku naksauttaa paikalle jonkun juttu, tää on nyt korjattu, vai se, joka antaa sulle, että hei, jumppaa nyt 3 kertaa viikossa tätä liikettä joka päivä, niin sit se alkaa paranee. Niin kummasta tulee niinku parempi fiilis? Et suuressa osassa tapauksia niinku oikean asiantuntijan vastaus on, että se vähän riippuu. Se on super tylsä, mutta se on totta, että sitten pitää niinku katsoa vaan, että missä tilanteessa ja kelle puhutaan, ja sitten löytyy konkreettisempia vinkkejä. Tuossa tuli muuten hyvä, mä muistan vittu mikä sen tyypin nimi on, mutta YouTubesta niin purkaa just tämmöisiä fitness-myyttejä, antaa tieteellisiä tutkimuksia ja artikkeleja niin omien väitteidensä tueksi, mutta just sitä, kun toi TikTok ja Insta niin fitness-vaikuttajat, kun hän tarvitsee koko ajan uutta videosisältöä, ne kehittää koko ajan kaikkia uusia näyttävän näköisiä liikkeitä, jonkin, että nyt tämä on niinku paras ojentajaliike, tässä niinku vedetään 13 nauhaa ja 12 kahvakulaa yhtä aikaa. Ja joku tekee sen niinku paskasti, ja kaikki muut, koska ne tarvitsee sisältöä, ne tekee, se kopioi se itselleen, ja yhtäkkiä niinku tämmöinen feikkitieto niinku leviää ihan saakeli isolle massalle, ihan vaan sen takia, että saadaan niinku seuraajia ja tykkääjiä näkyvyyttä. Niin se on niinku semmoinen ongelma kanssa, mikä niinku, ehkä mä luulen, että niinku, tulevat sukupolvet tulee olemaan niin kuin mediakriittisempiä kuin yksikään sukupolvi. Ihan vain sitäkin alkaa pikkuhiljaa oppimaan. Et alkuun ei mähtee mukaan, mutta sitten kaikki alkaa näkee, että eihän tämä nyt näin mene. Ja sitten tuossa on vähän se, että niin kun TikTok hyvänä esimerkkinä, että mikä on niin kuin tietoa ja mikä on viihdettä. Koska toikin niin kuin silleen, että joku fitness-tyyppi tekee jotain ihme uutta liikettä, niin se on viihdettä suurelle osalle. Aika harva lähtee tekemään sitä, mutta ne on silleen, okei, tämmöisiäkin on tai jotain. Niin kuin, että viihteen ja sit tiedon rajan. Niin kuin toi on häivä. Hyvin sanottu. Kiitos. Näihin kuvia ja tunnelmiin. Vai onko Tomi vielä jotain? Jatka ei, vaan. Toi on vaan niin hyvä ajatus. Tähän on hyvä lopettaa. Ei muuta kuin hei, niin, ja kattokaa, ei laita musaa, kattokaa nyt tämä video, jos katsotte video, jos ette katso video, niin menkää katsoa YouTubeen videoa, niin Ville nenäkarvat lähtee seuraavaksi. Ei muuta kuin ensi viikkoa. Just näin. Moi moi. Moi. Ciao. No niin, Ville. No niin. Lupasit vetää nenäkarvat pois. Meillä on tämmönen, ei ole halvin missään nimessä, tai ehkä kallein nenävaha, kitti. Ja sä oot miettinyt tätä useita viikkoja, melkein kuukauden, jep, että teetkö. Jep. Ja päätit tehdä, joka on hienoa. Ja mä oon jättänyt tarkoituksella ajamatta koko viikon ajan nenäkarvat. Ja rouva sanoo niin kuin joka päivä, että sulla roikkuu hirveet nenäkarvoja tuossa. Mä ajattelin, että sunnuntai ne lähtee. Ja nyt on ei ole sunnuntai, kun nyt on lauantai. Nyt on lauantai. Mä oon aivan sunnuntai, koska sunnuntai on podcast-päivä. Niin siellä on sitä vahaa. Aika kiva toi kuppi. Niin no. Joo. Tota voi käyttää kahvikuppina ton jälkeen. Tai se karvainen kahvi. Nyt mä tarvin jonkun apua, koska mullahan ei oo silmälaseja, niin tota. No niin, mä voin lukea. Mä voin lukea. Voi sille mitään, mutta tommos tekstiä saatana näe mitenkään. Näet tästä näkee kohderyhmä. Eli, sä otat semmosen. Joo, yhden. Ai ku hetkonen. Okei, before wax. Luetas nyt tää ihan alustaasti. Jep, pese sun kädet. Mä pesin just mennä kusella. Ja sit iho nenän ympäriltä. Tai niinku sen. No ei, joo, se, ei se nyt varmaan mikään kriittinen. Sä kävit suihkussa aamulla. Mä kävin just äsken suihkussa. No niin. Jos sun nenäkarvat on pidemmät kuin 2-3 milliä, niin ajan ne. No ei. No niin. Sitten otat toi, sä oot ottanut sen purkin pois, täys, laita tuonne mikroon ja laita 2 minuuttia. Mut voi olla yksi tämmönen kiekko. Joo, yksi kiekko sinne. Ei kantta. Ei kantta, ja laita 2 minuuttia. Onks joku tää on varmaan aika tehokas mikro. No tässä lukee 1000 wattia, se on mun mielestä 800 wattia, niin laitan se 2 minuuttia, laitan lisää sit, jos ei se pehmentynyt. Kuuluuko tää lautanen olla täällä? Joo. Miten tää toimii? Tosta. Just. Noin. Ja sit kun se tulee sieltä, niin
No sä voit nyt jo puhdistaa nenän paperilla. Pitääkö se niinku niistää? Siis se en mä tiedä, siis pitää, ihan varmaan saat valita, mitä sä puhdistat sun nenän. Mä haluun näyttää tätä videolle, koska mulla voi olla räkää. Mistä paperia et halua näyttää? Niin. Joo. Minkä väristä räkää se on? Semmosta. No, katsotaan nyt. Keller. Niin. Se, yleensä se on sen väristä. Joo. Sitten kun on vielä pienet nuhat pohjalla kato ollut, niin... Niin, mutta sitten tietää, että pitää tehdä jotain elämällä, jos kusi ja räkä on saman väristä. Mm. Sitten kun toi valmistuu, niin sä otat tommosen applikaattorin, eli tommosen sinisen tikun, pyöräytät sitä siellä, annat siitä valuun ylimääräisen pois, ja vedät tästä niin kuin nenän alta ihoa, venytät niin kuin alle, ja sit sä... Se työnnetään sinne ja hierotaan. Sitten tungetaan se sinne ja sille toi renkula pitäisi olla niinku just niinku siinä ulkopuolella nenää. Ja sitten pidät tikkuu paikallaan, odotetaan 90-2 minuuttia. Yli 2 minuuttia ei saa pitää. Ja hirveesti kaikkea. Oh. Ja sitten se pitää niinku ottaa pois yhdessä nopeassa liikkeessä. Hei, onko tässä joku sulatusteho nyt päällä? Onko tää niinku oikea moodi? Katsotaan. Toi, mä en tunne tätä mikroa, mutta toi näyttää siltä niinku toi sulatus. Toi on joku sulatus. Joo, laita, pitäisikö se laittaa? Joo, koska no. Se ei niinku, sille ei tapahtunut mitään. No. Noin. Eniten mua pelottaa tässä siis toi kuumuus. Siis niin, kuumuus sitä... nenässä. Niin. Onko siellä koskaan poltettu verisuonia? Ei. Mulla on pari kertaa tossa. Mulla on laitettu ollaan hapolla niin kuin verisuoni kiinni. Okay. Ja sitten se oli hyvä silleen, että kun jännittää ihan helvetisti, sitten lääkäri on silleen, hups! Se meni niin kuin tuohon ulkopuolelle, silleen, please, ei enää hupsiksia. Aina kun lääkäri sanoo hups, niin se on hyvä juttu. Sanoinko mä sen ääneen? Onneksi ei tullut silloin, kun peräpukamia poistettiin, silleen, että joku lääkäri tukee pyllyä. Hups! Oh. Eli kertaus. Nyt te toi ulos. Tikku käteen, dippi, valutat ylimääräisen, vedät ihoa nenän alta, tunget sen sinne sille, että toi rinkula on niin kuin ulkopuolella ja pidät sitä paikallaan 90-2 minuuttia. Joo, mä ajan niin. Joo. Ja niin ei voi varmaan, voiko kahta laittaa yhtä aikaa? Varmaan voi, mutta mä luulen, että tehdään yksi kerrallaan. Niko Saarinen veti 2 kerralla. Veti? Joo. Onko se pro? Oh. Hei, kun ei, tehdään 2 kerrallaan, koska mulla on lämmitetty toi. Tehdään 2 kerrallaan. Totta. 2 kerrallaan. Mä voin vaikka vetää sun ihoa alaspäin. Eli lähdössä suuri nenäkarva. Poisto testi vahalla. Yes. No niin, nyt alkaa olla lähellä. 7 sekkaa. Tarvii lisää. Saarinenkin sanoi, että se joutuu lämmittää niin kuin enemmän. Joo. No eri teho siitä on kansainvälisesti. Niin. Ei, joo, siis ei, tää on mun mielestä 800. Joo. Mä hermostun. No, muakin. Kuinka setämies pitää olla, että tietää mikrojen tehot? Niin, joo, meillä on 800 wattia. Aika. Harvemmin on tonnisi kotitalouksia. On niitä löytyy, niin, mutta niin, harvemmin. Niin, kyllä. Meikä se on sitä ammattikeittiö. Kova. Oho. Se on niinku se värimalli. Mitä? Se on niin vähän semmoinen välimalli. Se oli kallein mikro, mikä Gigantista löytyi. Noniin. Ei integroitava. Menikö se silleen, että mä haluan ostaa kalleimman mikron, mitä teissä löytyy, ei integroitava? Joo, mä katsoin netistä. Mikrot, ei integroitavat. Sitten katsoin kallein, koska mä haluan, että mikro on hyvä, koska mikro on tarvinnut, mikro kannattaa panostaa. Luitko arvosteluja? No en lukenut. Mä katsoin, että se oli kallis. Fyffeä saa. Anteeksi. No niin, katsotaas. Ei, kyllä se tarvii vieläkin.
Ei se. Kyllä se sieltä tulee. Vittu toi on. Mut sitä tulee niin vähän, sitä jää niin vähän siihen, että se ei varmaan tunnu. Tuskin tuntuu juuri. Kerro vielä, minkä takia sä pohdit, että miksi sä et ehkä lähtis tähän. Ai niin, kun mun piti tehdä sitä tutkimusta, mä luin siis tota nenäkarva vahasta. Istokomista. Katsotaan, sille oli tapahtunut sille naisen. Nainen vahasi nenäkarvojaan pois. Tajusi virheensä aivan liian myöhään. Olkoon tämä opetus teille. Mut siis se ei ollut salettiin noin hienoa vahaa, mitä tota meillä on. Ei ihan hyvä tähän semmonen. Tää niinku nyt yhdestä kohtaa fine, otetaan vielä 30 sekkaa. Ethän koskaan nypi nenäkarvoja, se aiheuttaa vaaran. Ihan oikeesti. Se on sama kuin, että älä tunge vanupuikkoa korvaa. Niin. Hei, please. Nenäkarva häpeästä pitää päästä kyllä tässä yhteiskunnassa. Ehkä me tehdään yksi kerrallaan, koska Jep. Mä en halua koskea sun ylähuuleen. Voidaan sitten lämmittää lisää tätä. Tuolla on tuo reunas, niin ota siitä. Siellä on sitä. Eli sitä hierotaan tähän näin. Joo, ja sit just tolleen valutat ylimääräisen pois. Ei se oo kuuma, sitä niin vähän siinä. Se ei oo kuuma itse asiassa. Ja sit vedät sitä ylähuulta. Noin, just noin. Käänteinen nuuska. Ja sit sinne sisään. Ja nyt pidät sitä kello käyntiin. Ai niin. ja laita 9 tsekkaa. Kyllä mäkin tässä näen tosta kamerasta. Ja mä katson tästä. Joo. Tuntuuko pahalta? Ei. Laita toinen samaan sitten. Jos nyt tässä ollaan. Niin. Sä myös näytät paremmalta jo heti. Ootsä käynyt parkourissa? Joo. Sä oot käynyt parkourissa? Joo. Vedästä, no joo, minne se meni? Ota. Mami. Let's go. Let's go. Nyt on minuutti sille ekalla siihen rainoon. Niin, täytyy ottaa 15 sekkaa siihen toiseen. Saanko mä nykästä? Vittu, en. Minä nykäsen nämä itse. Näinkö sä teet? Huhhuh. Jännittääkö? Mm. Mut sitä ei oo ihan hirveesti sitä ainetta tossa, ei, ei se... Ei, ei se... Paljon se on? No nyt alkaas olla se ensimmäinen. Oikeanpuoleinen. Ensimmäinen? Joo. Nytkö? Joo, anna mennä. Oh. Hyi vitsi! Herkkumaa. Mut ei se ollut paha. Ei. Toinen kanssa. Onks toinen jo? No. Oh. Ei tää ollu yhtään niin paha kuin ollut. Hyi helvetti, kato miten pitkä toi yksi karva on. Se meni niinku puoleen väliin. Ei kun se on joku, se on pakko olla joku toinen. Kato nyt, eihän noin pitkää karvaa voi olla. On. Toi vielä tommonen vaalea. Muukin niin. On tommosia niinku... Oikeesti, miten voi toi olla joku metrin mittane? Jep. Se mistä se tuli? Mä tiedän. Se on mistä aivoista? Mistä se voi tulla? Mistä muualta se sinne? Ehkä toi korvakarva. Tuli läpi. Siis on se nenäkarva, se on siis aivan helvetin pitkä.
Mut siis vaalee jouhi. Mulla on kanssa tommos vaaleet on pitkiä. Sähkömaailmassa ei saa käyrää noin paljon. Hei, tiedättekö te mitä se on? Ei, kun se, ei, kun se on tätä vahaa. Se on tätä vahaa, joka on jäänyt. Kattokaa. Tää ei oo karva. Harmi. Vittu mä oon tehty. No, näytä. On siistit. On siistit. Siis tuntuu muuten tosi. Onks raikas? Siis on fresh. Siis voin suositella. Hengitäpä nenän kautta. No siellä on vähän siis räkää, mutta... Vähän nenää. Noni. Hei, tää menee jatkoon. Joffe, jos haluat sponsoroida Setä Mieltä podcastiin, niin kontsaa tulee. Joffe karkkei. Joffe karkkei jouluks. Joffefa. Noni. Nenä karvat. Ne on siihen. Tää on hei, suosittelen. Joffe.